Siihen liittyy aina siihen hyvinvointiin monta asiaa. Eli me aistetaan sitä eri aistien kautta. Tänään on aika hyvä setti illalla, koska on, nyt on, käydään kuuloaistin kautta on musiikkia, sitten on visuaalisia juttuja, tyylijuttuja. Toivottavasti myös tunnetaan jotakin kehollisesti. Ja sitten siellä on kahvikin, eli myös maistellaan kaikki aistit käyttöön. Eli nämä kaikki naiset on niin sanotusti naisellisia naisia. Ja se, mikä on meidän kasvojen muoto, kertoo sen todellisen meidän persoonan, mikä on meissä kaikista vahvin. Vartaloopasta kakkonen. Solmitaan yhteen ristiin. Ja otetaan toinen näistä lenkeistä täältä mukaan. Ja lähdetään punomaan tätä aivan normaalisti, kun pullataikina tehdään. Pitkoa tehdään. Sitten kun se tulee päähän, pannaan solmu. Sitten vähän löysätään, että se tulee vähän nätimmän näköiseksi. Ja sitten se pannaan tänne. Vaan ihannepaikka. Mikä sun ihannepaikka?